Huomenta. Oletko valmis aamiaiselle? Huomenta. Kyllä, minulla on jo kova nälkä. Olemme nyt ihan tyypillisessä roomalaisessa baarissa. Täällä on todella täyttä ja kova meteli. Se on Italiassa aamuisin ihan normaalia. Katsoppa. Kaikki ihmiset seisovat tuolla tiskillä. Juu, se kuuluu täällä perinteisiin. Eikö meidän pitäisi istua pöytään? Voidaan me niin tehdä, mutta silloin kahvi on kalliimpaa. Ihanko totta? Mistä se johtuu? Se on eräänlainen palvelumaksu pöytään tarjoilusta. Selvä. Siinä tapauksessa mekin jäämme mieluummin seisomaan. Mitä haluaisit juoda? Haluaisin tilata ison cappuccinon. Oho, sitä ei saisi enää tähän aikaan tehdä. No miksi ihmeessä ei? Kellohan on vasta 11. Italiassa cappuccinoa juodaan vain aamupalaksi. Mutta nythän on vielä aamupäivä. Niin on, mutta kello 11 jälkeen italialaiset juovat vain espressoa. Onpa omituinen sääntö. Täällä uskotaan, että maito tekee pahaa vatsalle ruokailun jälkeen. Mutta enpä minä ole vielä syönyt mitään. Sillä ei ole väliä, se on vain etikettikysymys. Mitä tapahtuu, jos tilaan cappuccinon kaikesta huolimatta? Tarjoilija saattaa katsoa sinua hieman pitkään. Ei se minua haittaa. Rakastan maitokahvia. Tilaa se sitten äkkiä ennen kuin tulee lounasaika. Hyvä on. Ja mitä täällä syödään kahvin kanssa? Sinun täytyy ehdottomasti maistaa cornettoa. Onko se vähän niin kuin croissant? Juuri niin, mutta usein se on täytetty kreemillä tai hillolla. Se kuulostaa todella herkulliselta ja makealta. Se on täydellinen aamiainen Roomassa vietettyyn päivään. Otan yhden vaniljalla täytetyn corneton. Mainio valinta. Minä otan suklaalla täytetyn. Ja sinä aiot todellakin juoda vain pienen espresson. Kyllä, lyhyen ja vahvan espresson. En minä sillä herää. Kyllä vain, italialainen kahvi on todella tuhtia. Minä pysyn cappuccinossa. Perinteistä 5. Olet kyllä ehta turisti. Aivan niin. Ja nautin lomastani täysillä. Maksetaanpas sitten tuonne kassalle. Eikö täällä maksetakaan tarjoilijalle? Ei, ensin maksetaan kassalle ja siitä saa kuitin. Ja sitten menen se kuittikarissa tiskille. Juuri niin, näin homma toimii italialaisessa baarissa. Taas tuli opittua jotain uutta. Italiassa on paljon pieniä sääntöjä arkeen. Mutta kahvi tuoksuu aivan taivaalliselta. Se on totta, se tuoksu leijuu kaikkialla tässä kaupungissa. Odotan innolla ensimmäistä roomalaista aamiaistani. Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. Päivää. Haluaisin vuokrata polkupyörän. Hyvää päivää. Se on loistava idea täällä meidän kaupungissamme. Olen kuullut, että Utrecht on täydellinen paikka pyöräilijöille. Kyllä, täällä on enemmän polkupyöriä kuin autoja. Millaista pyörää suosittelisitte minulle? Tämä keltainen pyörä tässä on hyvin vakaa ja mukava ajaa. Se näyttää hyvältä. Paljonko se maksaa päivältä? Se on 15 € vuorokaudelta. Se on kohtuullinen hinta. Mitä minun pitäisi ottaa huomioon? Lukot ovat kaikkein tärkein asia. Näinkin pyörässä 2 erilaista lukkoa. Juuri niin, sinun on aina käytettävä molempia. Miksi tarvitsen 2 lukkoa? Valitettavasti täällä varastetaan pyöriä melko usein. Oho, enpä tiennytkään. Miten ne toimivat? Ensimmäinen lukko on kiinteästi takapyörässä. Ja toinen on sellainen pitkä ketju, eikö vain? Kyllä, sillä ketjulla sinun on lukittava pyörä johonkin kiinni. Eli tolppaan tai metalliaitaan. Juuri niin, silloin kukaan ei pääse vain kantamaan pyörää pois. Minne saan pysäköidä pyöräni kaupungilla? Ole hyvä ja pysäköi se vain merkityille alueille. Mitä tapahtuu, jos jätän sen vain johonkin? Silloin poliisi voi viedä pyörän mennessään. Se tulisi minulle varmasti kalliiksi. Kyllä, noutomaksu on melko korkea. Onko täällä myös pyöräparkkitaloja? Kyllä, rautatieasemalla on maailman suurin pyöräparkki. Se minun täytyy ehdottomasti nähdä. Se on todella vaikuttava näky. Siellä on tuhansia pyöriä. Pitääkö ajaessa käyttää kypärää? Ei, Alankomaissa juuri kukaan ei käytä kypärää. Eikö se ole vaarallista liikenteessä?
Meillä on kaikkialla omat väylät vain polkupyörille. Se on hienoa, silloin pyöräilijät voivat tuntea olonsa turvalliseksi. Kyllä, ja autoilijatkin osaavat varoa meitä hyvin. Onko käsimerkeistä jotain erityistä sääntöä? Kun aiot kääntyä, sinun täytyy näyttää suuntaa kädelläsi. Eli vähän niin kuin auton vilkku. Juuri niin, silloin takana tulevat tietävät aikeisi. Voinko ajaa pyörällä myös yöllä? Totta kai, mutta valojen on ehdottomasti toimittava. Tässä pyörässä on etuvalo ja takavalo. Erinomaista, poliisi valvoo sitä usein pimeään aikaan. Olen valmis Utrechtin kierrokselleni. Tässä on avaimesi ja kaupungin kartta. Kiitos paljon monista hyödyllisistä vinkkeistä. Pitäkää hauskaa ja ajakaa varovasti silloilla. Kiitos, olen varovainen. Näkemiin. Heippa ja hyvää matkaa. Sydämellisesti tervetuloa Lviviin, Länsi-Ukrainaan. Kiitos. Tämä kaupunki näyttää niin vanhalta ja upealta. Haluan nyt näyttää sinulle yhden aivan erityisen paikan. Minne olemme menossa? Seisomme aivan tavallisen talon edessä. Menemme nyt syvälle maan alle. Onko tämä jokin kellari vai museo? Tämä on Lvivin kuuluisa kahvikaivos. Kaivos. Eihän kahvia voi maasta kaivaa. Täällä Lvivissä me sanomme, että kahvi on mineraali. Tuo on varmasti vain jokin hauska legenda, eikö? Tule peremmälle, niin näet itse. Täällä on todella hämärää ja tuoksuu kostealta mullalta. Tässä, ota tämä keltainen suojakypärä, Miksi ihmeessä tarvitsen kypärää kahvilassa? koska katto on täällä paikoin todella matalalla. Ahaa, nyt ymmärrän. Kaikki on kiveä ja metallia. Katso tuonne, siellä on kiskot ja pieniä vaunuja. Tämä näyttää aivan hiilikaivokselta. Mutta noissa vaunuissa on tuoretta, vihreää kahvia. Täällä on kyllä aivan mahtava tunnelma. Istutaanko tuohon pieneen pöytään? Mielellään. Kynttilät tekevät tästä tosi kotoisan. Sinun on ehdottomasti tilattava liekitettyä kahvia. Mitä se tarkoittaa? Sytytetäänkö kahvi tuleen? Kyllä, tarjoilija tulee pöytään kaasupolttimen kanssa. Eikö se ole vaarallista täällä alhaalla? Ei, he ovat ammattilaisia. Kahvin päällä oleva sokeri karamellisoituu. Se kuulostaa oikealta spektaakkelilta. Se on talon erikoisuus. En ole koskaan nähnyt kahvin palavan. Liekki on sininen ja todella kuuma. Ja miltä sellainen kahvi sitten maistuu? Se on makeaa, vahvaa ja maistuu hitusen tulelta. Odotan tätä kokemusta suurella mielenkiinnolla. Tiedätkö, Lvivillä on todella pitkät kahviperinteet. Onko totta, että tästä kaupungista kotoisin oleva mies perusti Vienin ensimmäisen kahvilan? Juuri niin, hänen nimensä oli Georg Franz Kolschitski. Siksi kahvi on täällä niin tärkeä osa kulttuuria. Aivan, täällä tavataan aina kahvikupillisen äärellä. Ihmiset täällä vaikuttavat tosi rennoilta ja ystävällisiltä. Me kutsumme sitä lviiviläiseksi kotoisuudeksi. Sieltä tarjoilija tuleekin jo tulen kanssa. Katsohan, nyt pöytään tulee valoa. Mieletöntä, tuo näyttää aivan uskomattoman upealta. Nyt voit nauttia kahvistasi. Se on herkullista. Kiitos paljon tästä vinkistä. Huomenna näytän sinulle vielä suklaatehtaan. Oi kyllä, kahvi ja suklaa ovat lempiasioitani. Lviv on täydellinen paikka nautiskelijoille. Tekisi mieleni jäädä tänne ikuisesti. Päivää. Haluaisin ostaa junalipun Berliiniin. Päivää. Haluatteko matkustaa tänään vai jokin muu päivä? Haluaisin lähteä huomenna aamulla. Selvä juttu. Wroclawista Berliiniin menee suorajuna. Kuulostaa hyvältä. Kuinka kauan matka kestää? Matka kestää noin 4 tuntia. Sehän on todella nopeaa. Moneltako ensimmäinen aamujuna lähtee? Ensimmäinen juna lähtee aamu 6. Se on minulle vähän liian aikaista. Meneekö myöhempää junaa? Kyllä. Seuraava juna lähtee kello 9. 9 on täydellinen aika. Onko juna yleensä ajoissa Berliinissä? Yleensä tuo juna on hyvin täsmällinen. Paljonko lippu maksaa yhdeltä hengeltä? Toisen luokan lippu maksaa 40 €. Onko junassa pistorasioita kannettavaa tietokonetta varten? Kyllä. Jokaisella paikalla on oma pistorasia. Se onkin kätevää, sillä minun täytyy tehdä töitä matkan aikana. Haluaisitteko varata myös istumapaikan? Kyllä, kiitos. Haluaisin ikkunapaikan. Tarkistan asian hetkinen järjestelmästä. Onko junassa myös langaton verkko? Kyllä. Kaikille matkustajille on ilmainen wifi. Hienoa. Löytyykö junasta myös ravintolavaunu kahvia varten? Kyllä. Siellä on bistro, josta saa juomia ja pientä purtavaa.
Voinko maksaa lipun luottokortilla? Totta kai, se onnistuu mainiosti. Pitääkö minun jäädä pois Berliinin päärautatieasemalla? Kyllä, juna pysähtyy suoraan Berliinin pääasemalla. Miltä laiturilta juna lähtee Wrocławissa? Juna lähtee huomenna 3. laiturilta. Pitääkö minun kirjoittaa nimeni lippuun? Ei, tässä lipussa se ei ole tarpeen. Hyvä on. Otan sitten lipun kello 9 junaan. Tässä on lippunne ja paikkavarauksenne. Kiitos paljon avusta. Eipä kestä. Toivotan teille hyvää matkaa Berliiniin. Kiitoksia. Näkemiin. Näkemiin ja hyvää päivän jatkoa. Hei, olen tänään ensimmäistä kertaa saunassa. Hei, älä huoli. Minä voin selittää sinulle, miten täällä toimitaan. Se on ystävällistä. Onko siellä sisällä todella kuuma? On siellä. Tässä saunassa on lähes 90 astetta. Oho, se on kyllä melkoinen kuumuus. Niin on, mutta se tekee hyvää keholle. Saanko pitää vaatteet päällä saunassa? Ei, suomalaisessa saunassa ollaan yleensä ilman vaatteita. Ihan kokonaan, eikä edes uimapukua. Ei, istumiseen käytetään vain isoa pyyhettä tai laudeliinaa. Miksi minun täytyy istua pyyhkeen päällä? Siksi, ettei hiki valuisi suoraan puulauteille. Ymmärrän. Se on siis hygienian takia. Juuri niin. Ennen saunaa kannattaa myös käydä suihkussa. Pitäisikö minun kastaa myös hiukset? Sillä ei olla väliä, mutta kuivat hiukset ovat usein mukavammat. Kuinka kauan saunassa saa olla kerrallaan? Aluksi 10 tai 15 minuuttia on aivan riittävästi. Mitä teen, jos minulle tulee liian kuuma? Sitten voit vain lähteä aikaisemmin ulos. Mikä tuo vesiämpäri tuolla nurkassa on? Sillä heitetään löylyä kuumille kiukaankiville. Tuleeko saunassa sen jälkeen vielä kuumempi? Kyllä. Ilmankosteus nousee ja silloin hikoilee enemmän. Saako saunassa puhua kovaan ääneen? Tavallisesti se on rauhan ja rentoutumisen paikka. Eli minun kannattaa mieluiten olla hiljaa. Kyllä. Useimmat ihmiset haluavat vain levätä siellä. Mitä teen saunan jälkeen? Sinun täytyy vilvoitella ja käydä vaikka kylmässä suihkussa. Kylmää vettä. Se kuulostaa aika hurjalta. Se on tärkeää verenkierrolle ja tuntuu todella raikkaalta. Täytyykö minun juoda jotain sen jälkeen? Kyllä. Juo paljon vettä tai teetä saunomisen päätteeksi. Selvä. Olen nyt valmis ensimmäiseen yritykseeni. Pidä hauskaa. Olosi tuntuu sen jälkeen kuin uudesti syntyneeltä. Kiitos paljon hienoista vinkkeistä. Ilo on minun puolellani. Mukavaa hikoilua. Sanoppa, käytätkö sinä oikeastaan usein ChatGPT:tä opinnoissasi? Kyllä, minä käytän sitä joskus apuna, jotta ymmärtäisin tekstejä taremmin. Minusta se ohjelma on kyllä todella vaikuttava. Se on nopea, mutta tekee se joskus virheitäkin. Se on totta. Vastaukset täytyy aina tarkistaa huolellisesti. Luuletko, että tekoäly korvaa pian kaikki opettajat? En minä oikeastaan usko niin. Miksi olet siitä niin varma? Tietokoneella ei ole tunteita eikä empatiaa. Mutta se osaa selittää kielioppia todella hyvin. Kyllä, mutta opettaja huomaa, jos oppilas on surullinen. Tuo on kyllä tärkeä pointti ihmisyyden puolesta. Sitä paitsi ryhmässä oppiminen on paljon hauskempaa. Käytän tekoälyä usein sanojen opetteluun. Minäkin teen niin. Se on kuin henkilökohtainen tuutori. Tekoälyltä voi kysyä mitä vain mihin aikaan tahansa. Niin, se ei nuku koskaan eikä väsy. Mutta se ei voi korvata aitoa keskustelua. Miksi aito keskustelu on sinusta tärkeämpää? Koska oikeiden ihmisten kanssa puhutaan elämästä. Tekniikka kuitenkin kehittyy ja viisastuu joka päivä. Ehkä tietokoneet ymmärtävät pian vitsejäkin. Silti niiltä puuttuu inhimillinen kokemusmaailma. Pelkään vähän, että ihmisistä tulee laiskoja. Se on riski, jos luottaa vain tekoälyn vastauksiin. Ihmisen täytyy edelleen ajatella ja oppia itse. Juuri niin. Tekoälyn pitäisi olla vain työkalu. Ikään kuin kielen laskukone. Tuo on todella hyvä vertauskuva. Meidän pitäisi hyödyntää tekniikkaa, mutta olla varovaisia. Taidanpa kysyä tänä iltana, miten voisin oppia vielä paremmin. Onnea matkaan, mutta kysy välillä myös opettajaltasi. Niin teen. Kiitos tästä keskustelusta. Eipä kestä. Nähdään taas yliopistolla. Hei, anteeksi, että koputan näin myöhään. Oi hei, voinko auttaa jotenkin? Kyllä, olen alakerran naapurinne.
Ahaa, hauska tutustua. Olen täällä oikeastaan tuon musiikin takia. Onko se teistä vähän liian kovalla? Kyllä se on valitettavasti melko kovalla. Olen pahoillani. Meillä on täällä syntymäpäiväjuhlat. Ymmärrän kyllä, mutta kello on jo yli 11 illalla. Oho, onko se jo noin paljon? Unohdin ihan ajankulun. Niin, ja minun täytyy nousta huomenna todella aikaisin. Onko teillä jokin tärkeä meno huomenna? Kyllä, minulla on pitkä kokous toimistolla. Se on tietysti raskaata. Jos en saa nukuttua, olen huomenna aivan poikki. Ymmärrän sen oikein hyvin. Voisitteko ystävällisesti laittaa musiikkia hiljaisemmalle? Totta kai, säädän sen heti pienemmälle. Se olisi todella ystävällistä teiltä. Pitäisikö meidän laittaa myös ikkunat kiinni? Kyllä, sekin auttaisi varmasti paljon. Emme tietenkään halua aiheuttaa harmia naapureillemme. Se on kiva kuulla. Yleisö täällä onkin hyvin hiljaista. Meillä on tällaisia juhlia todella harvoin. Tiedän sen. Olette muuten oikein rauhallisia naapureita. Kiitos ymmärryksestänne. Kiitos, kun hiljennätte musiikkia. Haluaisitteko kenties ottaa palan kakkua mukaanne? Se on ystävällistä, mutta haluaisin nyt vain mennä nukkumaan. Ei se mitään. Ehkä tuon teille jotain huomenna. Ei se ole tarpeen, mutta kiitos silti. Toivotan teille hyvää yötä ja onnea huomiseen. Paljon kiitoksia. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Olemme nyt ihan hiljaa. Se ilahduttaa minua kovasti. Nähdään taas rappukäytävässä. Nähdään vaan. Heippa. Päivää. Täällähän tuoksuu aivan mahtavalta. Hei, ne ovat näitä minun tuoreita siirappivohveleitani. Mitä näissä vohveleissa oikein on sisällä? Ne ovat 2 ohutta vohvelia, joiden välissä on karamellia. Oi, se kuulostaa todella makealta ja herkulliselta. Kyllä, ne ovat Alankomaiden suuri erikoisuus. Haluaisin ostaa niitä 1 paketin. Haluatteko pienen vai suuren paketin? Otan suuren paketin perheelleni. Selvä juttu, se tekee 6,50 €. Tässä on 10 euroa. Ja tässä on 3,50 € takaisin. Kiitos paljon. Syövätkö ihmiset näitä täällä ihan sellaisenaan? Niiden syömiseen on olemassa tietty niksi. Ihanko totta? Kertokaa ihmeessä lisää. Ensin täytyy keittää kuppi kuumaa teetä tai kahvia. Selvä. Teen niin muutenkin joka iltapäivä. Sitten vohveli asetetaan kupin päälle. Niin kuin kanneksi sille kupille. Juuri niin. Silloin juoma pysyy samalla lämpimänä. Ja mitä sille vohvelille tapahtuu? Höyryn ansiosta se sisällä oleva karamelli pehmenee. Sepä onkin loistava idea. Kyllä. Muutaman minuutin kuluttua vohveli on täydellinen. Täytyykö siinä odottaa kauan? Ei, vain 2 tai 3 minuuttia riittää mainiosti. Silloin se maistuu varmasti paljon paremmalta. Kyllä, se on se perinteinen tapa nauttia niistä. Voinko lämmittää vohvelit myös uunissa? Voihan niinkin tehdä, mutta kupin päällä se on parempi. Kokeilenkin tätä heti tänään kotona. Kertokaa minulle ensi kerralla, miltä se maistui. Teen sen oikein mielelläni. Nautinnollisia hetkiä vohveleiden parissa. Kiitos paljon. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos, samoin teille. Heippa. Katsohan, Anna, kaikki puut ovat ihan vaaleanpunaisia. Mieletöntä. Tämä näyttää aivan uskomattoman kauniilta. Tervetuloa Ushorodiin kirsikan kukkien aikaan. En tiennytkään, että täällä on näin paljon kirsikkapuita. Kyllä, kaupunki on kuuluisa tästä keväisin. Tuntuu melkein kuin olisi sadussa. Otetaanko tässä valokuva? Kyllä, kiitos. Minä menen tuon puun alle. Odota hetki, valo on tässä kohtaa täydellinen. Saitko jo otettua sen kuvan? Kyllä, näytät upealta noiden vaaleanpunaisten kukkien täskellä. Näytäpä. Oi kyllä, siitä tuli tosi kaunis kuva. Voimme ottaa myöhemmin lisää kuvia vanhassa kaupungissa. Onko sielläkin vielä lisää näitä puita? On.
Melkein jokaisella kadulla on täällä kirsikkapuita. Miksi ne kukkivat juuri nyt? Nyt on huhtikuun loppu, se on parasta aikaa. Meillä taisi käydä hyvä tuuri sään suhteen. Kyllä, aurinko paistaa ja on mukavan lämmin. Täällä näkyy olevan todella paljon turisteja. Kaikki haluavat nähdä kirsikan kukat ennen kuin ne lakastuvat. Kuinka kauan se kukinta-aika kestää? Yleensä vain noin 2 viikkoa. Sittenhän me valitsimme juuri oikean hetken. Kyllä, olen iloinen, että olemme täällä tänään. Mennäänkö nyt vähän kävelemään? Mielellään voimme kävellä tuonne joen rantaan. Onko sielläkin yhtä kaunista? On, siellä on todella pitkä puistokuja. Haluan nähdä koko kaupungin. Meillä on tässä koko päivä aikaa. Sen jälkeen voisimme mennä johonkin kahvilaan. Hyvä idea, täältä saa nimittäin erinomaista kahvia. Odotan tätä retkeä todella innolla. Minä myös. Tule, jatketaan matkaa. Teen vielä nopeasti videon äidilleni. Tee vaan, hän on varmasti aivan ihastunut.